Tervetuloa kirppiskierrokselle. Tällä kertaa minä ja Ilta käytiin Femma-torilla pitkästä aikaa. Näytti hepti lupaavalta, kun tässä oli näin paljon leluja. Ei valitettavasti löytynyt Hello Kittyjä. Meidän työnjako on vähän tämmönen, että mä katon itselleni Hello Kitty-juttuja ja sit Ilta kattoo vaatteet meidän molempien puolesta. Eiks kuulostakin reilulta? Sitten oli söpöjä Hello Kitty-tarroja, mutta ne oli ihan salaa jostain Temusta tilattu, kun näitä oli niin paljon, niin ei lähtenyt. Ja täällä Barbilla oli hieno asu. Ja mulla tuli tästä niin iso TB ja mulla oli pienen tällaisia. Tai mulla ei kai ollut, mun kavereilla oli. Mä olin varmaan kade. Ja tää koru oli niin söpö ja nyt oikeesti kun mä katson tätä jälkeenpäin, niin mä en tajua miksi mä en ostanut tota. Ja tässä näkyy. Mun mielestä kaikki labuput näyttää tältä. Sitten heti perään toinen labupu. Ei oikeesti. Lautääriä. Ja kattokaa Hello Kitty, tämmönen pussukka. Pehmälelupussukka. Ja tää oli vaan 70 senttiä. Oikeesti mä oon niin iloinen, kun ihmiset ei tykkää Hello Kittystä. Ja sit mä löysin kai samasta pöydästä tämmösen Totoron. Mä oikeesti rakastan Totoroa. Mutta oli niin cursed, niin en mä ottanut. Kaikki vaatteet, mitä sovitettiin, niin oli Iltan sovitettavia. Ja mä tajusin, että Ilta osti yhden ruskean paidan, mutta me ei näköjään edes näytetty sitä tässä, että helvetin hyvää työtä. No mut kiitos kun olit meidän mukana, heippa!